Moikka Liisa. Sun unelma on aina ollut olla vapaa-intiaani. Juoksennel ympäri sademetsiä. Sä kysyitkin jo 4-vuotiaana äidiltä, että koska saat vapaa lähtemään. Unelmat, ne on yleensä ajatuksia siitä, mikä tekee sut onnelliseksi. Sulle liikunta ja vapaus on aina tuonut onnea. Elämä ei kuitenkaan aina mene niin kuin sä oot suunnitellut. Sä sairastut vakavasti. Muista silloinkin, kuka sä oot. Sä oot liikunnallinen ja sitä sulta ei koskaan viedä pois. Se säilyy aina. Jokaiselle tulee se odottamaton yllätyskyykky elämässä. Joistain asioista pitää osata luopua, mutta ei niistä tärkeimmistä. Liiku aina. Sillä ei ole väliä, että kuinka monella raajalla tai miten, kunhan sä liikut. Susta Liisa, susta tulee maailmanmestari. Vaikka et sä ole ikinä tavoitellut mitään titteliä tai merittiä. Mut se on ihan luonnollinen seuraus sille, että sä oot pitkäjänteisesti, päättäväisesti ja ennen kaikkea positiivisella asenteella tehnyt paljon töitä. Se täydellinen hetki, ne täydellisimmät hetket, ne on harvoin suunniteltuja. Joten anna mennä. Suunnalla ei ole niin väliä, mutta kunhan se on eteenpäin.